Hei, minä olen Kati Voyerspoof Heikinheimo. Ja minä olen Riikka Ilmivalta. Me olemme työhyvinvointivalmentajia, tietokirjailijoita ja ennen kaikkea virkeämpien työpäivien puolesta puhujia. Meidän missiona on tuoda tietotyöpäiviin lisää fyysistä aktiivisuutta ja oivalluttaa ihmiset siitä, että nykymeiningillä ei voida jatkaa. Meidän homo sapiens savannieläimen biologia ei kertakaikkiaan kestä näin paljoa paikallaanoloa. Se näkyy kansanterveydessä ja se näkyy myös työpaikoilla jaksamisen ja tuottavuuden ongelmina. Esiinnymme Katin kanssa yhdessä sekä myös erikseen. Tuomme aina tutkitun tiedon lisäksi myöskin käytännön sovelluksia työpaikkojen, arkeen sekä organisaatio- että yksilötasolla. Ja olemmekin saaneet paljon kiitosta inspiroivista, oivalluttavista sekä käytännönläheisistä kokonaisuuksistamme.